Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Täällä on kuulkaa mun perjantai-aamu menossa. Ois karnevaalien vika viikonloppu, siis älkää kysykö kuinka kauan nää kestää täällä Karisissa. Meidän elämässä tää on kestänyt nyt niin kuukausia, koska on ollut niin valmistautumisia ja treenejä ja yömäs. Ja nyt sitten niin tää viikonloppu olisi ilmeisesti niin vika. Ja tää olisi vielä niin pääviikonloppu. Mutta koska täällä järjestetään kaikki tälleen niin aina ulkona, niin on luvattu sadetta koko viikonlopuksi, niin ilmeisesti nyt on sitten peruttu. Pakko myöntää, että mua ei harmita niinku yhtään. Kyllä niitä on nyt ihan tarpeeksi niinku juhlittu. Ja mä ootan vaan, tiedättekö, niinku sellaista viikonloppua, että ei olisi niinku mitään suunnitelmia. Kynnet pitäisi laittaa viikonloppuna. Mulla molemmista noista keskisormista katkennut toi pääty tosta. Ja mitäs muuta? En tiedä. Varmaan käydään autokaupoilla, mutta autokaupat on auki pelkästään lauantaina tolleen aamulla 13.30 asti, eli huomenna aamuna sitten on lähettävä sinne. Heräsin 7:20, kun raitapäin herätyskello soi. Tein vähän töitä koneella ja itse asiassa mulla on niin kun tällä hetkellä työt erittäin hyvällä mallilla. On saanut tällä viikolla tehtyä jotenkin tosi hyvin. Siihen vaikuttaa niin paljon se, että mä vaan oon silleen, että okei, nyt tästä kelloajasta tuohon kelloaikaan mä kirjoitan ja en katso puhelinta ollenkaan. Mutta joo, on kaikki duunit sekä tämä YouTube-harrastukseni, mitä en duuniksi laske, niin kaikki tehty. Tältä viikolta on editoinut 2 videoa. Jaksojen kässärit on hyvällä mallilla äitiyslomaa varten. Ainoa mikä on, niin se, että mä jotenkin nyt viivästytän ihan tahallani näköjään niin jaksojen äänittämistä, koska niin kuin näkee, niin mä hengästyn niin hirveän helposti nyt, niin tuntuu se äänittäminen jotenkin niin kuin tosi raskaalta. Ja mulla on nyt niin kuin 5 käsikirjoitusta valmiina oottamassa vaan niin kuin sitä, että mä tarttuisin mikkiin. Mulla on täällä kyllä niinku tuotantokalenterit auki ja työjutut auki. Ajattelin, että teen vielä joitakin työjuttuja valmiiksi ensi viikkoa varten vähän, koska kello on vasta 11 perjantaina. Niin mä en ihan vielä rupea viikonlopun viettoon. Mutta siis mä rakastuin tähän Other Storiesin farkkutakkiin ihan sikana. Ja nyt mä käyn itteni kanssa niin kuin taistelua siitä, että ostanko vai en, koska hinta on tuo. Kun mä muistan, että mä niin kuin jo viime kesänä olin monta kertaa ja syksyllä silleen, että mä haluaisin tarvisin jonkun tällaisen kropatumman mallisen farkkutakin, sen mun iäikuisen Acnen teltta-farkkutakin niin kuin kaveriksi. Ja mä näin ton eilen Janni Deelerin storissa, sitten mä olin vaan siltä, ei hitto. Että pitäisikö tilata. Musta tuntuu, että mä en ole hirveästi itselleni ostellut tässä mitään niin kuin muuta kuin semmosia niin kuin tarpeellisia juttuja. Mutta tiedättekö, niin kuin, että en mitään silleen niin kuin kivaa. Niin mietin, että pitäisiköhän nyt vaan repästä ja tilata toi. Älä syö sitä heinääkä, niitä älä jaksa siivota oksennuksia. Kiitos. Tuli sit nyt. Soitin just mummolle. Kuulumiset on tämä kyllä aikamoista. Jotenkin, en mä tiedä, mä voisin varmaan avaa ehkä vähän myöhemmin tai jollain toisella videolla tätä vähän ehkä fiiliksiä tästä niinku raskaana olemisesta ulkomailla asuessa. Onhan tää vähän tämmöstä yksinäistä hommaa. Tai niinku näin. Mut joo, ehkä siitä lisää jollain toisella videolla. Mulla on aika paljon siitä sanottavaa nimittäin. Ihmettelääkö se pumpit, että miksi me mennään niin hirveän hittaasti? Miksi me mennään niin hirveän hittaasti? Mä aloin laittaa vauvan huonetta viimeinkin. Mä ajattelin, että mä teen sitten sellaisen esittelyvideon, sit kun tää on joskus valmis niin kokonaan. Täältähän puuttuu edelleen esimerkiksi nojatuoli ja seiniltä
kaikki. Mutta mä rupesin laittamaan nytten lipastoa kuntoon. Oon laittanut sinne jo vaipat ja baby wipesit. Mutta joo, mä esittelen sitten paremmin ne myöhemmin. Keskeytyi tää video, kun lähetti soitti, että mulla on tulossa paketti. Itse asiassa se paketti taas liittyy sairaalakassin sisältöön. On tässä aikamoista valmistelua. Jos ihmettelette, miksi mun kulmat on näin tummat, niin se johtuu siitä, että mä tänä aamuna värjäsin ne ekaa kertaa tyyliin niin kuin yli kuukauteen. Ja ilmeisesti unohdin sitten puhumaan Saaran kanssa puhelimessa silleen, niin kuin, että mä unohdin sen vähän liian pitkäksi aikaa, mutta no, Angry Birds -lookilla mennään nyt sitten pari päivää. Hola. Buena. Hi, chavales. Hello. Seikeitkö, kuinka se oli läpiveto, kato yläkerrassa ikkuna auki. Mä en tätä ymmärrä, niin kuin, että Espanjassa on silleen, että jos sä tilaat näistä kosmetiikkakaupoista, esimerkiksi niin kuin Primorista kosmetiikkaa, niin lähes niin kuin poikkeuksetta sulle lähetetään sieltä. No nyt on tullut tämmöset silmänalusmaskit tai mikä tää onkaan. Niin aina lähetetään niin kuin karkkia. Silleen miksi? No mä säästän aina, että Raitovajan siskon tyttö saa syödä meille tullessa. No mä voin näyttää nyt tässä samalla nää, mitä mä tilasin, mitkä ei ole menossa sairaalakassiin. Hiuslokkaa. En tajunnut, se on pienempi purkki, mutta eipä se mitään. Sitten tilasin uuden. Ei ole montaa videoa siitä, kun puhuin tästä mun lempihuulipunasta, mikä ostin silloin uudessa värissä. Mutta tää mun luottopuna alkoi olla lopuillaan, niin tilasin tän. Tää oli itse 3 € halvempi netissä kun liikkeessä 8,50. Ja sävy on Peachy 15. Sikaplastia. Urban Decayn Meikin kiinnityssuihke. Tämmönen matkakokoinen. Sattui silmään ja maksoi vähän reilun 10, niin ostin sen. Hei, sit mä ostin tämmösen Clarincin Lip Oil Balmin. Oi, onpa nätti, kattokaa. Tää on niinku huulirasva, sillä olisi huuliöljy, mutta tälleen niinku puikossa ja tässä on väriä. Joo, no eihän mä voi näyttää teille, mitä mä tilasin sinne sairaalakassiin. Ihan siis tilasin deodoranttia, tämmösen 2-päkin, toinen niinku valmiiksi sinne sairaalakassiin ja toinen muuten. Ja sitten tilasin samaa setti hammastahnaa, toinen valmiiksi sairaalakassiin. Että mahdollisimman vähän pitää sit niinku ruveta keräilemään, tiettykö mitä. Sitten siinä lähtövaiheessa. Nyt mä jatkaan vauvahuoneen laittoa. Vaikka mä sanoin, että joo, että mä meinaan tänään vielä tehdä jotain työjuttuja, niin näköjään en sitten aio. Siellä piti alkaa sattaa ja sattaa koko päivä tosiaan, mutta ei näy, ei kuulu sadetta. Musta tuntuu jotenkin niin uskomattomalta, että mä oikeesti järkkeilen tuolla mun vauvan tavaroita. Tuntuu niin epätodelliselta. Ja silleen on se kuitenkin aika pitkään tämä raskaus, että kyllä tää ehkä pitäisi alkaa niinku tajuta. Mutta ehkä sen tajuu vasta sitten, kun on niinku vauva sylissä. En tiedä. Saa nähdä, saahanko tänään seinälle noi hyllyt. Ne tulee tohon niinku tuon lipaston yläpuolelle. Siis onhan tää vähän läppä, että mä katsoin just tutoriaalin, että mitenkä vauvan nämä bodit kuuluu viikata. Silleen niinku nätisti. Silloin kun mä pesin nämä kaikki vaatteet, mä laitoin nämä koko järjestykseen. Ja mä laitan nyt tähän niinku ylimpään isoon laatikkoon niinku nämä pienimmät. Ja niinku sitä mukaan. A ver qué me has preparado. No te lo vayas. Pollo al curry. Mi vida. Yo no puedo comer eso crudo. Hostia, ¿verdad? Aivan huevo. Itsehän sitä joutuu lounaansa tekemään. ¿Qué tal? ¿Te gusta la muerte? ¿Ya estoy preparado? Con todo mi cariño. Tuo grilli on tuossa, koska mä ostin sen Raitopajalle synttärilahjaksi.
Mutta meillä ei vielä siihen suojusta, niin ei ole vielä isketty sitä tuonne ulos. ¿Y por qué no llueve? Tiene que llover todo el día. Sí, pero llueve por la noche. Hoy estaba pensando que si vamos a ir a ver los coches, podríamos pasar por Ikea. Un espejo para la habitación del bebé. Quiero hacer muchas cosas, ¿no? Hoy. Comprar. No, al súper vas a ir tú. Yo fui el lunes. Bueno, lo voy llevando. No sé, tú sabrás. Ya veremos cuando lleguemos. ¿Qué te pasa? ¿Quieres enseñar tu outfit? Madre de Dios. Hänellä on ihan niinku hyviäkin vaatteita. Mä tiedän, miksi liikkuu tuollaisessa kotona. ¿No es tu pantalón de pintar? De pintar, de correr, de coger la bici, de estar por aquí. Es mi pantalón corto alternativo. ¿Nunca habías tocado la palmera? Nuestro palmera. Ah. Voy a hacer un pis. No, espera, mamá, de ti. Te pone la raza de chico atractivo y sexy. Yo no pienso conducir hoy. ¿Hoy tampoco? Tonta no, ¿eh? No menikö niitä autoon? Nunca venir cosas, eikä todella. Ikinä ei muuten niinku vapaaehtoisesti mene, mutta nyt kun Raitavaita lähti käyttämään sitä pissillä ja auto-ovi oli auki, niin hyppäsin. Cuidado! Cuidado, baby! Nyt varmaan Kenita karkaa, kun tietää, että me ollaan lähdössä kotoa ilman sitä. Joo, mä sain laitettua vauvan kaikki ne tavarat ja vaatteet sinne lipastoon. Syötiin toi lounas, eli avokadotoastit. Ja nyt me lähdetään autokaupoille, koska hän voi tulla milloin tahansa ja eihän se tuohon kuplavolkkariin eli New Beetleen voi tulla, joten tai eihän siinä voi niinku liikkua, se on niin epäturvallinen. ¿Por qué dejaste la puerta abierta otra vez? Idiota. Pobre. Hoy. Muy, muy. Vamos, vamos. Pobre, que no quiere estar sola. Venga. Bueno, voy a hacer un pipí. ¿Todavía no? No, que estaba grabando. Minun äiti on opettanut, että ennen kotoa lähtöä pitää aina käydä pissillä. Jää sinä talon vahiksi, Kenita. Jää sinä talon vahiksi, kuule. Jos mä jotain pikku snackia palaa ottaisin täältä autoon. Yksi mulle, yksi Raitapajalle. Ei nämä niin hyviä ole kuin Kinder Buenot, mutta ihan ok ja maksaa ehkä euro. Baby, ¿tú crees que hoy es el día que encontraremos el coche? No. Yo tampoco lo creo. Siinä on meidän kylää. Yo hubiera encontrado ya 3 coches de aquí, ¿eh? El problema eres tú. Y de los tres le entra el agua, seguro. Yo no quiero un coche rojo. ¿Pero tiene número 4 en la matrícula? Pues sí, mira. Tengo el culo mojado. Minä on ihan täynnä meikäläisen kuplavolkkari. Siinä on niinku se etupenkki jotenkin niin märkä. Vaikka nyt sinne ei ainakaan hirveästi ole vuotanut vettä sisälle, niin mulla on niinku alushousuja myöten märät housut, kun istuin siinä puoli tuntia. ¿Nadie trabaja aquí o qué? A ver. ¿Por qué no quieres que te grabe? Sabes que lo has cagado. Se auto, mitä me tultiin katsomaan tänne, mistä hän oli jo niin sillä aika vakuuttunut, niin eilen iltapäivällä. Podría ser más cruel que decir que ayer lo compraron.
Eilen. No, hace 5 días, ¿no? Ayer. Y yo estuve aquí cuando, hace 2 días. ¿Y por qué no decidiste? No, creía que estaba en Cádiz, no, mujer. Si no hubiese venido. Minä oon semmosia niinku actionin naisia, niin tämä raitapaita on vähän hidas. Hitaampi temponen. ¿No te gustaría ser como yo? No. Yo hubiera comprado el coche ya. Ya. 5 veces. ¿Y qué le pasa al coche después? Bueno, eso es una excepción. Sí. ¿Cuántas cosas te has comprado tú en tu vida? ¿Cuántas cosas de los que tú has comprado, que es uno, se mojan? Le entra el agua por el techo. Mulla on raitapain takki nyt alla, koska mulla on pylly ihan märkä. Eres increíble, ¿eh? Incredible. ¿Por aquí? Baby. ¿Qué, hija? Parece que no tiene un bebé dentro. Quieta. Vamos por medio de la carretera. Ay. ¿Vamos a alguna otra tienda? Kannatti lähteä autokaupoille, sain ranskalaiset kotimatkalle. Ootko sä pistänyt täällä uuteen uskoon kuule taas sohvatyynytkin niitä? Niin. Me tultiin just kotiin. Käytiin ruokakaupassa ja tosiaan 2 eri kaupungissa katsomassa. Täällä ei onneksi nämä välimatkat hirveän pitkä. Niin autoja. Va a salir como tu baby. ¿No creo? Espero que sí. Hyvä, etten nukahtanut sohvalle. Juvitettiin molemmat tuohon. Kun tultiin kotiin, käytiin siis ruokakaupassa, kun tultiin takas Arkosiin. Raitapäivä oli tarkoitus lähteä vielä johonkin karnevaalijuttuun nyt illalla, mutta tuolla tulee ihan sikana, että Reihän jää kotiin. Tää laittaa öpun päälle ja pestä meikit ja ehkä ottaa iltapalloa ja nukkumaan. Mä lopetan tän vlogin nyt tähän. Musta tuntuu, että mä oon kuvannut tänä hirveän paljon. Niin kiitos, että katsoit ja mä en sanonut kuulla taas ensi viikolla. Niin kuin mä sanoin aina podin lopussa. Muista ottaa mun kanava tilaukseen ja seurata mua myös Instagramissa. Se merkkaisi mulle kovasti. Nähdään taas ensi. Nyt en tiedä, itse asiassa saatan jopa 2 videoa julkaista ensi viikollakin. En tiedä minä päivänä tää tulee ulos, niin en sano mitään, mutta nähdään ensi videolla. Moi moi!